Joo, tässä sitä mennään paluumatkalla kotiopäin. Tässä kotiopäin paluumatkalla ja tällaista ja tästä kamerasta vie tästä Canonista Legriasta, niin hyvin tässä on toi akku riittää. Akku on kestänyt tosi hyvin, vaikka tähän ei ole uutta akkua ostettu. Ja muutenkin tää on kestänyt tosi hyvin, mitä mä oon nyt tätä käyttänyt aktiivisesti, mitä tätä on käytetty, niin se akku on ja kestänyt hyvin tää videokamera, sen mitä tässä on tullut montako vuotta tätä on nyt käytetty aktiivisesti tätä kameraa, niin se on hyvin on kestänyt tää, että on ollut tyytyväinen tähän, vaikka tää ei HD:tä tuotakaan, ja silti on ollut semmonen ollut tosi tyytyväinen ollut tähän sitten. Joo. Tossa kun rupas kädet jäätyy näillä nahkahanskoilla, niin oli pakko lähteä sitten jo kotiin päin, eikä viittyy sitten enempää kävellä tässä sitten. Joo, ja täällä rupas aurinko paistaan täällä ja tällaista. Ihan mukavasti on saanut kävellä, ei ole tullut hirveästi kävelyitä vastaan eikä muuta vastaan vaan, mutta ihme, että Lempäälän 13 kilsaa ja Sääksille. Tossa kohta Sääksjärvellä ollaan ja Taama ja loppuu toi ja sitten tuolla alkaa Lempäälä. Näin, tällaisessa paikassa taas mennään eteenpäin ja sieltä se kuuluisa aurinko tulee. Huomenta vaan sillekin, sekin siinä heräilee just toi aurinko tuolta nousee. Tai nousee kohta tähän keskiviikko aamuun tässä ja joo. Kyllä nämä raikkaat ilmat täällä on ihan on taas tyytyväinen, kun sain itteni näinkin hyvin ylös, ettei ole sellainen, että väsyttää ja tällä, että ei saa ylös ollenkaan ja tällaista, niin mä tästä kipasen kotioon ja suihkuun ja katsotaan sitten, että tällaista, ja sitten mä ajattelin, että jos söisikin jotain, niin varmaan se olisi varmaan appelsiinipäivä tänään eikä mitään muuta. Sillä mennään tää päivä appelsiinin voimin ja kahvin voimin ja Coca-Colan ja sitten vielä Sorastemin kolaa, niin sen voimin mennään tänään ja sillä ei haeta pizzaa, ei aliaa, ei mitään muuta kuin appelsiinin voimin ja kahvin ja sitten illaksi vähän Coca-Colaa ja tällaista, niin niitten voimin mennään tää päivä ja tällaista. Ei muuta sen kuutta kaikille koululaisille ja työläisille, että hyvää keskiviikkoa vaan. Täältä toivotan ja ei tässä sen kummempaa, että kotiin ja suihkuun ja siitä se lähtee keskiviikko käyntiin näihin auringollisiin ja ulkollisiin tunnelmiin täältä tähän. No niin, iltapäivää vaan keskiviikko iltapäivää tässä ja mä tässä ja sitten mulla olisi mä sain jo videot tehty, niin mulla olisi tässä olisi tämmönen paketti, tämmönen näin, jossa lukee, että tee tuoteesittely tällaisesta paketti, tämmöisestä kirjekuoresta, mitä täällä on, että tehdään tuoteesittely, mitä tässä sitten on, mitä on tässä tullut kehän tai joku, mikä hiton saariston kuningaskunta. Kustamin saaristokunta. Mulla ei ole mitään hajua, mitä tää lehti sisältää, mitä tässä lehdessä on. Tässä
tässä lehdessä on. Mut tällainen sieltä nyt putkahti. Tässä on kaikenlaista tässä lehdessä. Tämmönen lehtiesittely tässä sitten on. Kaikenlaista tässä on. Tämmönen lehti sieltä nyt putkahti sitten. Sitten tuli... Mitähän mä tällaisella... Mikä hiton saariston urheilu kalastusopas. Skyrgens... Tää on ruottosa ruotsiksi ja mitähän mä tällaisella... No tää on viime vuoden. Tämä on viime vuoden juttu. Mä en tällaisella en tee yhtään mitään. Mikähän tää juttu? Tässä on kaloista, jotain saakutin kaloista tietoa. Tässä on ahventa tai össön mössöniä. Ja mitä tää on? Onks tää nyt ruottiks? Tää on ruottiks. Ei mitään tällaista, ei mitään tällaisella ehkä. Tämmönen tuli. Ei mitään hajua, mikä se on. Ei se ollut muuta kuin teet tuoteesittely ja sitten joku laittoi jonkun... En tiedä sitä, mistä on hommattu, mutta sulttaanin kondoomi tuli. Ja siinä oli ne sitten. Mitään muuta siinä ei ollutkaan turhaa, siinä oli aika paskaa siinä oli. Joo. Ei mitään siellä ei ollut oikeastaan mitään järkevää tässä kirjeessä, kirjakuoressa. Mun mielestä ei ollut mitään järkevää tässä pikkukirjakuoressa. Eli tässä näin mun mielestä. Sanottiin, että teet tuoteesittelyä, mä näitä tuotteita vähän tässä jo näytin, että mitä sieltä, mitä sieltä on tullut. Ihmeellisesti oli pakattu, no niin menihän se tänne näin, joo. Sitten me otetaan sakset, sakset on jossakin nyt, missähän ne menee. Tuollahan ne onkin, sakset on tässä. No, saamari kun mä en saanut saksia tästä nyt. No niin, nyt mä sain sakset. Sitten oli taas tullut tämmönen paketti tänne ja avataan sitä ja katsotaan mitä tää on syönyt. Ei mitään hajua. Tällainen oli tänne taas postissa, posti sylkenyt ja putkautti tosta hetki sitten ja mulla meni tossa hetki sitten noitten videoiden editoimisessakin. Justi editoin videoita ja sain editoitua ja rupesin katteleen sen videon pituutta, niin 32, onko se nyt reilu yli 30 minuuttia, no 32 minuuttia, kun sen pituus on. Eli nääkin tulee sitten kun saadaan, niin putkautetaan tääkin sitten eteenpäin. Katsotaan, mitä tässä on. Nyt täällä on joku kirje. Tässä lukee näin. Terve taas, Niilo. Tässä sinulle se puuttuva Bengalin Digerin DVD, joka unohtui aikaisemmasta lähetyksestä. Toivottavasti pidät myös muista tavaroista. Terveisin Laaban. Semmonen oli lahjoitus taas ja... Okei, no kiitoksia sitten. Siinä se sitten se puuttuva palanen on se Bengalin tiikeri puuttuva sitten se. Sitten Tää on ihan ok. Teet on ihan ok. Noin. Sitten mitäs muuta täällä oli? Sitten. Tää on hyvä. Tätä mulle ei ollutkaan. Tää on joku sinkku. No. Tää on aika hyvä. Tätä mulle ei ollut. Tää on hyvä. Teräsbetonin sinkku. Tässä on taivat lyö tulta ja pyhä maa. Pyhä maata pitää kuunnella. Ja sitten tässä on joku haastatteluvideo löytyy kans. Tää on hyvä.
Sitten olisi aivan uusi. Onks tää nyt, miltä vuodelta tää on? 2008 löytyy itseltäkin tää. Tää pitäisi löytyä itseltäkin tää soundin. Tämä löytyy itseltäkin, muistaakseni tämä, ihan ok. Ja sitten... Sitten tuli poliisin poika, joka itselläkin löytyy. Nyt mulla on kaksi poliisin poikaa. Tän voi sitten antaa eteenpäin tai pitää itsellä tai mitä nyt tekee. Mulla on tää jo itselläkin, mutta ei se mitään. Hienoa, kun noita tulee ja kiitoksia noistana. Ei tässä sen kummempaa, eli tästä olisi tämä aamu tässä. Ja mä ajattelin sitten tossa, että kun... Ajattelin, että jos mä en hakiskaan mitään pizzaa tai mitään, mutta tulee semmoinen olo, että pitäisikö hakea pizzaa. Mutta ei, en mä hae. Jep, se olisi sitten kun kohta voi syödä jotain, niin mä ajattelin sitten, että oi vitsi. Mä ajattelin, että kohta voi syödä jotain, niin sitten mä ajattelin syödä tämmösiä. Appelsiineja. No, tässä olisi mun eväät. Tässä olisi mun ruoka tänään. Sitten syödään tällaisia. Pari tällaista, kun vetään naamariin, niin kyllä pärjäilee tänään sitten. Ei tässä muuta kuin näihin. Ja sitten illaksi vaikka vähän Coca-Colaa tehdään tosta. Ei tässä kuin muuta näihin kuvineihin tunnelmiin täältä.